Mä oon interesting. Lyöntipeli voidaan nostaa huntuun. Hei! Ollaan kumminkin vittu vähän jykymällä kentällä. Jätetään se boksirauhaa. Korjataan jäljet. Sehän tarttuu! Ei se tarttuu vittu. Täältä löytyy, mikä se Star Wars elokuvissa on? Se R2-D2. Alas. Anna missä se? Oi, mitä? Kuka on pallon tiellä? Vittu! Pallo ilmaa, pallo ilmaa. Mulla aire, metutti teke killaa. Pallo ilmaa, ei herra tänne tullu juomaan mitään limsaa. Kauniiden maisemoiden saattelemana tervetuloa uuden karhean jakson pariin. Eli tänään Infinitum Golfi Part 2. Toivottavasti oot käynyt kattoo jo ensimmäisen jakson, mutta kuten huomaatte, meillä höllii. Me ollaan vieläkin samalla kentällä. Tulos on kiimainen. Kovarasvalla 40 lyöntiä, Sudenpennulla 43 lyöntiä. Rahapelit sen kun yltyy, mutta tähän takalenkille me otettiin uutta kiimaa, koska kuvaaja siinä taustalla, itse OG, tulee näihin peleihin mukaan. Mä kerron teille nyt, miten OG tulee näihin peleihin. Elikkä molemmilla meistä on käytettävänä semmonen kuin OG Mulligan, mikä tarkoittaa sitä, että jos mä tyrin lyön, niin voin missä vaiheessa sanoa, että OG paikkaa tämän lyönnin ja se on free of charge. Ja toinen on se, että se on käänteinen OG Mulligani. Toinen painaa mittibaan tai Holy One, niin voi sanoa ai OG lyö muuten äijän seuraavan lyönnin. Mut hei, tervetuloa uuden jakson pari jälleen kerran. Tämäkin jakso on tehty kaupallisessa yhteistyössä kuuluisamman Sami Kaunismäen kanssa, eli minun isoveljeni, joka on vakuutusasiantuntija. Tänään pääsette ottaa siltä ja meiltä mallia, miten hoidetaan asiat niin sanotusti minturaiseen. Welcome to the show! Takalenkin magiaa ja tervetuloa munkin puolesta uuteen jaksoon. Niin kuin näitte, se on honorit mulla, koska Barcelona on 9 väylälle. Mut nyt mennään, onko sulla mitään sanottavaa? Ei muuta kuin kivoja pelejä, bro, nautitaan. Ja hei, kiitos OGlle ja kiitos Samille. Kiitos ja nautitaan. Kattokaa tätä kenttää. Täytyy ymmärtää nevi sanoja lainata, että me ollaan vittu pelipaikoilla. No Mulligans. Okei, Mulligan joo. Niin, no jep. Eli ei, no normals. No normals, we play now for the money. Mut vielä selvennys, että toi ei periaatteessa niinku, ei oo mitään lisäbetsejä, jatkuu niistä samoista vaan. Joo. Niin, jäppä. Haluatko lisäbetsejä? Kyllä mä oon interesting. Lyöntipeli voidaan nostaa huntuun. Hei! Ollaan kumminkin vittu vähän jykymällä kentällä. Jätetään se boksirauhaa. Korjataan jäljet. Come on! Straight in the middle! Pitääkö aktivoida OG Mulligani ennen vai jälkeen oman lyönnin? Tästä ei ollut keskustelua. Ei vaan jälkeen. Siis ennen omaa lyöntiä. Ei jälkeenhän se tietenkin, ei siinä muuten ole mitään järkeä. That's true, mutta en aktivoi vielä. Ei vaan jos nyt Joni haluis, niin se sais laittaa sut lyömään. Ja jos mä haluan... Niin ei se voi oman lyönnin. On, totta kai. Silloin sehän se idea on, että jos mä tyrin, niin mä saat jokeri siinä. Joo, mutta jos Joni nyt painaa vittu mitti baanakseen... Saa sanoa vielä sen jälkeen. Totta kai, se on niin idea, sä ymmärrät sen. Niin kyllä. Eli pidetään pelihenki kunnossa, mutta oli niin kaunis, että käy miten käy, niin en ota äijälle mulariin. Mut mä laitan kanssa, se on vittu mitti vaan, ei muuta kuin pallo eteenpäin. Board to the right! Ison luokan varapallo, voi perseen reikä mä sanon. Hei, kyllä mä aktivoin ensimmäisen väylän kiiman takia. Mä aktivoin OG Mulliganin, tulee lyömään mulle avauslyönnin. Tervetuloa kuvaaja peleille. Valitettavasti nyt tässä kävi niin, että kyllä mä päätän ottaa varapallon, koska kenttä aukeaa oikealle. Ehkä löytyy, ehkä ei. Katsotaan kohta. Noin. Se on mittibaanos ainakin. Se oli hieno lyönti. Kyllä se niin on, että onneksi ei käytetty OG Mulligania, koska ensimmäinen pallo löytyy erittäinkin maukkaasta pelipaikasta. 120 metriä on enää biljetille matkaa. Pallo parketille 2 puttia Barcelona. Voiko vittu klubituuppari mitään muuta pyytää? Vähän nyt on vika suunta, mutta onko se parketti? Onhan se! Leveän parketin magiaa. Se on aina hyvä kakkosella parketti.
Niin, se on. Kattokaa pojat naattii. Toinen Oikeelle vetää toppaliivi puolelle. päällä, toinen on paniikissa. Kerro nyt paniikista. Vähän on paniikissa jo niin. Kato tätä. Mikä on mitta? 122. Keskelle. Ei, keskelle on no, en Varo tuota etubunkkeria, se on paha duffin päässä. Toi on muuten leija, voi tulla puolikolibri perspektiiviin. tässä kun tulee soketti, se lentää sua naamaan. No sen mä otan vastaan. Sinne mun kaveriksi. Kyllä. Ihan sinne mun kaveriksi. Hieno oli, parketilla. Ootte sitten nähnyt, että sudenpentu hymyilee tässä jaksossa kertaakaan? Kyllä se kohta alkaa. Nyt voi sanoa kansalaiset ja erinäköiset henkilöt, nyt on pitkään Pirion magiaa. Termos! 2 putilla jos selvii, niin voi olla enemmän kuin tyytyväinen. Jos tää menee mukiin, niin mä tarjoan itselleni yhden ison keskiolueen. Kivan näköinen. Stop. Oli muuten hyvä putti. Eikö se ollut hyvä putti? Oli vauhti, mutta näitä on vitun vaikea lukea. On, mut siis täysin tyytyväinen. Aloitetaan takalenkki Barcelonalla. Termos! Stop! Se riittää, se on kato! Ui! Suonen veto! Tää on siis hyi. Te tiedätte varmaan katsojat, poikien kanssa pelejä, rahapelit, kyllä täällä vittu nauttii. Lämmin on, fiilis on kohdillaan ja seuraavaksi sudenpennu Barcelona. Mene nyt. Elbogia. Ja siellä se on, come on, aloitetaan takalenkki niin kuin kuuluu, eli partalla, vittu näin! Se on jälleen kerran Road to T-boxi mehustelun aika, ollaan menossa 11 T-boxille. Ja hei, kyllä täällä naattii pojat. Mitä jengi on muuten hei tällä hetkellä tekemässä, kun te yytsitte videoa? Te sitten käynyt kattelemaan yhtään golfkenttiä missään päin Espanjaa tai muualla maailmaa? Kertokaa nyt. Nyt on seuraavaksi tiukka par 4. Aika pommin varma Barcelona tämän päivän pelejä kun kattelee. Mitäs jengi teki viime väylällä? Bogia ja parsa. Bogia ja parsaa. Niin se on. 11 väylä par 4, jatketaan. Onko varastus? Parin kautta. On se vittu millin. Milli se riittää? No kiva kun myönsitte, että tehty rankku eli rangaistuslyönti. Mä en oo niin mulkko kuin sä nyt. Ootko ikinä saanut? Hei! Kannat vielä kansalle mielipiteet, mä oon ihan vittu täyskyrpä vittu. Mitti mä oon ainoa mitä toivotaan. Näin. Termos! Tää on vittu paukku. Hei, graffitimailoilla. Ja vittu hyvä. Unbelievable! Oi! Kuvaajakin on ihmeissään. Tää on ihan... Sudenpentu, niin käyttäisin käänteen. Tuo vois melkein käyttää. Jää siihen, noin. Peleillä. Enkä viittinyt edes mainita. Enkä ota, mutta rankku. Oliko? No oli. No, Mut ei, tää on todiste. Kova nähkä ei oo täyskyrpä. Vaan puolihönkä. Jengi spekuloi autossa, mut kyllä tää on hienon kentän merkki, kun pystyy spekuloida auton etäisyysmittareilla. Tähän väliin tulee kyllä kommentti raffien ihanuudesta. Se on ku tasainen mat. Nyt onnes pitäis makaa ihan hyvin. Kaunis lyönti. Jaksa vaan. Piinipunkkeri eessä. Mä oon ihan varma, niin oli. Ei sukeltanut. Metriä sukellus. Oliko viime metri? Se voi olla, se voi on kyllä olla. vähän väärät piilarit, mutta näillä vahvuuksilla. Tota parempaa mä en kyllä tosta kutosella pysty. Kutsuttais myös sen jälkeen jälkisukellukseksi. Mut mä olen väylällä hei. Puoli soketti, mut onneksi on pitkä. Oi, kun harmillinen. Erittäin huono lyönti. Tuli tonne niinku sokettikulmaukseen niin sanotusti, mut ei se mitään. Niin kuin DP World Tourilla, niin täälläkin meillä on tänään siirtosäännöt. No se on toi. Varmaan se on mennyt vittu näin pitkäksi. Ja nyt on mulla niin kuin voin sanoa rehellisesti haastava chippi. Kyllä mä Hieno ton chippi otan otti spinnaraamaan vielä. Joutuu ottaa vähän tollasen nössön pitkän, mut vittu kuumotti El Bunisterios.
Very nice. Very nice, very nice! Ja toinen mikä juttu on nice, hyvät katsojat, kansalaiset, on se, että löytää Brannarin Titleist Pro V1 tuolta metsän haudasta, eli tididi. Molemmilla on Barcelona putit siis. Eikä olla muuten kaukana Barcelonasta, ei oo täältä vähän alta 100 kilometriä. Ikävähkö. Vamonos! Keskelle koppi ja back to back Barcelona ja varasta muuten kuvaajalta yhden huikan San Miguel. Se ei ollut maksettu mainos, mutta se sisälsi tuotesijoittelua. Hienosti. El Bochi ja Barcelona. Pari juna puksuttaa, ollaan saavuttu Pasela asemalle. Seuraava olisi Käpylä, kun tähän onnistutaan, mutta ei siinä kai muuta. Pallo ilmaa ja eteenpäin. Alright! Löytyy. Yllättävän hyvä tämmöiseksi niinku grafiittivarreksi. Kova rasvalla, kun on näitä selkäongelmia, jalat on yhtä jumissa kuin Jui ja Smyyki, niin kyllä te tiedätte. Kivalla pompulla. Ei onnetaan pomppu, kun meni sit säädä siihen puskaan luultavasti. Mut kutsutaan mittipaanokseksi, kyllä te hei. Te tiedätte. Löin äsken vittu El Pepelikkö, tulee vittu mulligaan, eli mistä kameramies pääsee lyömään mun lyönnin. Mut hei, ennen kuin kaveri lyö, niin mä kerron ton OG viimeiset 4 väylää edellisellä kentällä 1 alle. Elikkä on kova pelimies tarpeen tulle. Ei ollut ikinä pelannut alle Hunturaisen kierrosta, niin yhtäkkiä iski suonenvetoa Nyt pelasi. kuuntele, mä sanon, minkä mailla Saat saatin? valita Minkä saatin? Vitos. Älä ota 7. Ai. Parempi se oli vissiin kuin äijä. Väylälle päästiin. Se on aina tärkeetä klubituupparien peleissä. Kaikki mahdollisuus vielä parsaa ja pirkkaa. Kattokaa nyt, maurinko eli aurinko paistaa. Löytyy väliin järvimaisemaa. Sitten ihan alaakin yhtäkkiä sudenpennun kolmoslyöntiin. Ei se huono ole. Ei ole. Alas. Ui! Pois voinut imasta, ei se vittu rimaa. On elossa niin kuin kummon vanha tillo. Hieno putti. Alkuun näytti, mä luulin, että asun nyt pitkä. Ratuppa. On kyllä. Ja sitten tervetuloa Ivan kolinan pariin. Voi kun vituttaa kyllä ihan suoraan sanoa. Ei oo annettu, ne joutuu pelaamaan kunnolla noin. Perkelee! Se on jälleen kerran tervetuloa välifiilistelyn maailmaan. Kattokaa tätä maisemaa, missä pojat on hengaamassa ja pelaamassa kuuluisaa kolopalloa. Termos! Vaikka tekee vähän triplabogia sinne tänne, niin luulettakaa, että meitä puristaa. No ei hirveesti. Mut hei, seuraavaksi tulee sudenpennun avaus. Lyhyt PR4, 260 kannelle. Katsotaan mitä tapahtuu. All right! Nyt joutuu kyllä varapallon lyömään. Harmillinen kauniin väylän tyriminen. Ja se on toimitus. MP niin pitkästä Lucky Strike. Niin se meni. Näytä kansalle. Erittäin pitkä Lucky Strike, punainen, rupee vittu sukat pyöriin. Niin no, penniksen kokoinen. Isoilla markkinoilla. Pelissä on. Blipalla. Maukas Mauri on meidän mukana aina, perkele. Meinas iskee jo helvetinmoinen paniikki ja iski saatanamoinen kiukuttelu, kun pallo ei näkynyt, mutta se oli kaivautunut Infinity Golfin DP World Tourit tasaisiin rappeihin. Sitä ei niinku näkynyt mistään, mut hei.
Pirkku-chipeillä. Matka on erittäinkin lyhyt. Toimitetaan ja laitetaan sudenpennulle pankkitili iso louo. Go! On hyvä. Tule takaisin sieltä vielä. Kierrä jonkun ihmeen kautta takaisin! Ja pirtele paikoillaan! Näin! Onko mugs on? Vähän lipu oikealle puolelle, mut kyllä säkin ihan tyytyväinen nyt olet. Ihan jees. Kyllä. Oliko döppeli? Kyllä. Arvaa mikä mun lähtee. Birdia. Näin! Anna panoraama kansalle. Aika kiva ton maisema. Aurinko rupee laskee. Ja hei, tästä kun mä fiilistelen omia linjoja, niin mä haluaisin sanoa kansalaisille, että tykätkää kanavasta ja kertokaa samalla hienoja kenttiä, missä te olette käynyt pelaa. Ja jos luulette, että ne on hienompia kuin tää, niin senkin saa mainita omassa kommentissa. Voiko jättää Alamäki putinkin vajukaisessa, mut kyllä Barcelona vittu maistuu sekoilujen jälkeen. Näin! Noniin, ei muuta kuin sit se on par 3 helvetin maukas väylä. Eilen Oliver laittoi tähän hienon Barcelonan, niin tavoite on totta kai sama, ellei birdie. 161 metriä, huhhuh. Kauniin väylän magia, ripotellaan hyvät onnet tosta noin ja sit se on vamos. Hieno lyönti. Oli kyllä maukas. Jariinillä, come on! Toiset kaivaa par 3 putteria pänkistä ja toiset ottaa jonkunnäköiset chipandit tossa mailla. Mitä gamebook näyttää meille? -3 +3. Aika hyvä rundi. Näytäpä kovan aspa sieltä vielä. Barcelona niin perkeleesti. Termos! Unbelievable shit! Termos taattaa. No tähän on pakko näyttää hei teille näitä meidän maisemia, missä me pelataan. Kattokaa nyt. Kaveri toimittaa biljetille. Käänny sieltä vielä. Kyllä Force-keeperi oli ainakin aika täykkäri. Spin. Pitkä vittu kusa. Onks toi edes toi pallo? Oi sen merkata, ettei nyt vahingossa osu, mutta No ei oo mitään muut kuin tii. anna sit olla vaan. Huulille, huulille! Jättää vaan vajukaiseksi näitä. Se on yleensä menee sillä lailla, kun on vajaa kaveri, niin on vajaat myös putit. Tule. Hyvän näköinen. Ota se! Hyi. Ja nyt ei osu. Ei vaan osu, mut hei. Kyllä boksoni on ihan okei sekin. Ja taas ollaan saavuttu pojat maisemaan väylälle. Sellainen välitieto, että huhut kertoo, että tää on kuulemma ollut Lindelin musta mörköväylä, mutta se paino, mitä me oltiin kattoo, niin paino kyllä hienot Barcelonat tähän. En tiedä mistä se tulee, mutta... Mä painan kans nyt molemmille tähän näin Barcelona, ihan vaan Lindelin kunniaksi. For left! Oi voi. Mä oon nähnyt yhtään pomppua. Siellä on, vittu, fotokameran pariksi. Näin pompu kyllä, mutta sieltä tulee se pitkä heinä tuolta taustalla. Oi. Ei sais nauramaan. Niin järkyttävä Ripacevic, ettei oo nähnyt sit niinku... Tossa oli tii ja tohon tuli äsken driveri, et kyllä toi kertoo jo jotain klubituuppaamisesta. Ei mä haluu tohon mullikaaniin. Ei, mutta voi antaa nypelle. Niin, että on taas OK mullikaani. Ei, kyllä me jätetään niinku parempiin saumoihin. Se on mitti vaan, hieno drive. Kova maaston taktiikka kertoo sen, että hybridi käteen ja once in a lifetime shot, mitä haetaan. Tää päivä on ollut yhtä sellaista, niin ei muuta kuin eteenpäin. Pikku droolla. Peliin tultiin, mut puitten kautta. Kuuluu in the game. Ja
Jarno, ei! Ei muuta kuin uutta hybridiä käyttöön. Se oli sen verran näivettynyt puun kautta tuleva smyygi, että jatketaan samalla lailla. Menee yli veden. Pääsee droppaa sentään väylän puolelta. Osu nimittäin kuuluisaan mantereeseen. Ihan pitu väärä suunta. No söpö. Erittäin söpö. Veri eri mitä yritin. Ei voi tyytyväinen olla, mutta päästiin pois sentään. Jääty bunisteriin. Mä laitan nyt tuplaboogia kyllä niinku pommin varmasti vittu. siis. Näki pari päivää niin aggressiivista ja hyvää golfaamista, niin sehän tarttuu. Sehän tarttuu. Sehän tarttuu! Sehän... Ei se tartuu vittu. Se on riplaboogia. Ota. Vih. Nummeretta. Nummerettani, eli vanhan liiton ruotsalaisen hyvän snyysin kunniaksi, niin pakko sanoa, seuratkaa mua tässä, kattokaa tätä maisemaa. Termos! Termostaat. Saavutaan taas El Kiiman väylälle, eli paari vitoselle, väylän numero 16, eli 16. 3 väylää jäljellä. Niin, no kyllä me mehustellaan. 4 Nyssälä scorecardi näyttää. Se on aika... Siellä on vähän enemmän lyöntejä kuin kova nahkaa, mutta se on ansaittua, koska mä olen tänään lyönyt hyvää kolopalloa, eli golfia. Mutta hei, par femma, nautitaan, tehdään yksi virdiä tähän niinku hienoon kierrokseen. Niin kuin sanottiin, par 5, 3 väylää jäljellä. Vähän on vastablosis, mitä kaveri keksii. No sehän keksii. Ei joko niin ilmavaa, että saattaa tulla veteen alas. Ei oo. Sulle ei oo pitkää näköä. Tuli peliin! Hei, näettekö tän onnellisuuden määrän kovanahkalla? Taidatte jopa nähdä. Löytyy. Pallo on löytynyt kaarevan tunnun rinteestä, mutta ei se mitään, hyrrä on kädessä ja vittu eteenpäin. Joo, täydellinen hyrrä, täydellinen! Täydellinen pommi. Kyllä näin koko aika ihan oikealle. Vilponen rupee Espanjassakin tulee näin iltaisin. 200 hiukan päälle on matkaa. Nyt ei joku alle. Onko alle 191. 200? No, mutta vastatuuli, niin se on vähän sama kuin jos yli 200. On vähän pikku wavy fadein kannelle ja pirkkupaikoille. Peleillä. Kaunis. Ja vittu ruhonää. Ei! Tuo oli lähellä. Läheltä liippasi. Niin sanotusti mikä tää on lipan kansi, eli läheltä liippasi. Hienoa. Kaunis. Parsa paikoilla, vaikka pitkä on matka, mutta ei se mitään. Kyllä niistä on ennenkin tehty. Nyt on sairas chippi vittu. Jos toi jää huulille, niin se on jo kyllä niinku PGA-tason lyönti. 60 vielä, tiedätkö? Niin pitäis nostaa ja... Stop. No stop. Aktivoin OG Mulliganin. Annan kaverille niin sanotusti löysiä. Moikka OG. Homman nimi on se, mä laitoin, näytti, että valahti pitkäksi, mutta se ei niin pitkäksi valahtanutkaan. Mutta Joni huusi se jo ennen kuin me luultiin, että se on pitkäksi. Antoi vähän niinku armopalan, mutta nyt tää meni ihan oikein, miten se kuului. Nyt sun pitäisi toimittaa. Alas. Nahas. Tortta po tortta. Ui.
Kyllä sun lähtee döppeli. Onko näin? Mä tiedän, että äijä pohti sitä. Niin pohdinkin. Kun me tultiin samaan vauhtiin, me löytiin 3 samaan aikaan tuolta. Mä löin 4 tohon. Mä löin 4 riinille ja sä löit 4 tohon. Ei vaan 3. Molemmat löi 3. Ei vaan ei. Ei, mä löin 1, 2 tohon, 3. Eli 5. 3 oli se Vitonen mulla oli se toi ja rulleva, niin joo. sun lähti tuolta parsaan, mun lähti greenit parsaan. Eli döppeli putti. Pogikuppi. Pitäis olla kerta kerras tällaiset niinku suorat ilman rakee, mut ei näistä ikin kyllä vittu tiedä. Kyllä näistä Nice tietää. one. Come on! Saavutaan helvetin mauhkaalle pari 3. 2 väylää jäljellä. Vähän rupee vilpona ja pimeä tulee, mut Mikä ei ole sitä se- meininki? ihan Tänään on ok. tapahtunut erinäisiä asioita niin paljon, niin tässä on ollut kyllä niinku menoa ja meininkiä. Ei nyt voi päivässä. kehua liikaa, mut ihan jees. Ihan jees. Barcelona on tullut molemmille. Se on kyllä ihan leijä. Pelataan takatiet kumminkin. Mut seuraavaksi pitkä on par 3 ja parketilla on tilaa. Pitää mainita, että on tää ollut nautinnollista pelata tällaisella huippukentällä, huippuasetuksilla. Hei, täällä näkee mitä oikea golfi on, vaikka me pelataan takatiiltä, niin nämä tiit ei todellakaan ole meidän tiitä. Pojat on pelannut tuolta huomattavasti kauempaa, mutta väylät on hienoja, maisemat on hienoja, niin ei muuta kuin laitetaan pallo parketille ja jatketaan hienoa meininkiä. For right, pahasti! Sieltä kuuluu sukellus. No tohon. Ehdottomasti. Welcome kuvaaja tulee. Tervetuloa Kovanahkan peleille. Aktivoin välittömän OG Mullikani tärkeäseen paikkaan. Nää on pelimiehen ratkaisuja. Alkaa olla niin pimeä, että puhelimen kamerakin alkaa menee niin. Vittu, mihin sä lyöt? Se löytyy. Löytyy. Millä pallolla sä lähet? Kyllä se on siellä vasemmalla pelissä. On, mut millä pallolla sä lähet? Näytin sulle tii. Ei, en mä niitä. Ei siellä vasemmalla hirveästi varmaan muita palloja oo. Terjosti. Termos mikä paukkuu, kaunis. Ei nää kyllä Eli yhtään. pitkä. En mä tiedä yhtään missä. Ei niin. Pimeyden valtakunnassa ollaan Mordoris pojat tällä hetkellä. Hei, ollaan hyödynnetty erittäin hyvinkin vielä tämä OG Mullikani, eli pallo on löytynyt erittäinkin maukkaat pelipaikoilta. Täältä löytyy, mikä se Star Wars elokuvissa on, se RTT2. Vierestä se antaa pelivinkit ja pallo parketille ja bogi on vittu pommin varma. Alas. Älä mene nyt vittu bunkkeriin. Ei, säily! No bogi ei nyt ehkä pommin varma, mutta se oli ihan hyvä lyönti kyllä tosta, mutta ei ottanut spinnuraista. Se mit. Valitettavasti. Mä tajusin sen vasta nyt, mut mä käytän sen OG vittu käänteisen. Mut palataan tosissaan takaisin tänne RTT2-mestoille. Saat asettaa pallon nyt, kun tää on tää käänteinen. Kylkkäri. Oi voi. Ei se itse asiassa jäi hyvin sinne Niin, peliin. kyllä se jää raffi. Vittu ykkösväylä. Ei, kyllä se on siinä raffissa. Hienoa, väkärit kylkää. Nyt ollaan markkinaraossa, vittu mikä chippi. Alas. Mä en näe missä se. Oi, mitä vittu! Kuka on pallon tiellä? Vittu! Kuka ei? Vittu se oli lähellä, ettei se osunut muuhun. Kuka täällä menee toisten linjoihin? Oi vittu. Ei nähnyt yhtään. Ei, mutta tää on niin pimeä Murkula Mordori, missä ollaan, niin ei tää itekään näe mitään. Niin oli. Se siis meni jostain mun pujuista. Mikä se on? YKK ja viimeisen väylän magia. Vähän rupee pimeä olemaan, mut hei. Ja helvetin Tätä pimeä, mutta niin on pimeitä äijiäkin, niin on ollut pimeä kierros, niin on ollut pimeä päiväkin. Meillä on tapahtunut niin paljon kaikenlaista, että en tässä ole mitään järkeä. Oh hei, par vitonen, Lindeli paino tähän yhden ilpon, niin mä lähden metsästä ainakin samaa. Meininki on kova, tulkaa vielä mukaan, tulkaa vielä. Onko bunustaa keskellä väylää?
Ei niinku mitään hajaa. Se lähti ihan todella hyvä linja, mutta mä luulen, että se on väyrällä. Missä? Mä luulen, että oikein. Häh? Mä luulen, että oikein. Jumalauta, tilanteet elää Mordorissa eli pimeyden valtakunnassa. Kuka olisi uskonut, että molemmat on väylällä eli mittibanos? Vika sprintistä vielä kilpaillaan plus kineistä, että kyllä tässä niinku hillo on kyse. On se sprintti. Ollaan teleportattu. Missä me ollaan? Mikä Alboraia kautta Valencia. Meiltä jäi viimeinen väylä pelaamatta Infinitum-kentällä, koska pimeys iski. Nyt ollaan takaisin valon maailmassa. Mordori vaihtui auringon eli mauringon paisteeseen. Oli pirun nätti päivä eilen. Pirun nätti kenttä. Pelikin kulki molemmilla ihan ok hyvin. Sulla erittäin maukkaan mainiosti, mutta tulokset oli. Meikäläisellä 88 lyöntiä, Sudepennulla 95 erää. Hapelit päättyi siten, että Kovanahkiainen otti kerrankin tällä reissulla vähän takaisin sitä kuuluisaa taikinaa. 95 € plussaa eilisestä. Tänään saa vetää ihan niinku luvan kanssa keskiolutta kaverin piikkiin. No näin se on, ja muistakaa ne vakuutukset. Meille kävi kömpelösti, mutta onneksi diilit on kunnossa. Tulee sit sieltäkin bumerangin omaisesti takaisinpäin. Mutta hei, kiitos kun katsoit tän jakson. Tää oli nyt tässä. Pallo ilmaa, pallo ilmaa. Mulla ne aire, tunti tekee killaa. Pallo ilmaa, ei herra tänne tullu juomaan mitä limsaa.